Huomenta agentit 006 ja 009. Pahoittelen videoyhteyttä, mutta puhelimiomme kuunnellaan. Tiedän myös, että nyt ei ole paras hetki, mutta teille on tehtävä. Tehtävä vaatii tiimityötä, joten tavoistanne poiketen saatte nyt toimia yhdessä. Olen saanut tietooni, että te molemmat olette vaarassa. Taustalla näyttää olevan joku tuntematon tekijä, josta en valitettavasti vielä tiedä enempää. Ainoana vinkkinä olemme huomanneet tekijän jättävän jälkeensä numeroita, kenties jonkin koodin osia. Pelastaaksenne itsenne teidän on seurattava tarkasti annettuja ohjeita ja kerätkää matkan varrelta saamianne numeroita. Ensimmäiseksi teidän tulee mennä välittömästi Kampin kauppakeskuksen 5. kerrokseen ja odottaa liukuportaiden läheisyydessä lisävihjeitä. Oletan, että henkenne on teille kallis. Olkaa siis varuillanne. Otan teihin yhteyttä, mikäli saan selville jotain tärkeää. Onnea matkaan. Niin, ja tuotkaa tämä nauha, kun olette katsoneet sen. Tai älkää ainakaan helvetissä näyttäkö sitä kenellekään. Ja koittakaa olla sotkeutumatta paikalliseen virkavaltaa tähän. Muuten saatte olla ominnolla. Hyvää matkaa.